No niin, Hello, hello. hello Tää, Joona. täällä Onks tää ollaan taas. tota, onks tää podist podi? Tavallaan. Eikö sä tänään ollut toisessa podcastissa kanssa? Joo, mä olin Johanneksen kohti unelmia podcastissa vieraana. Ja Joo. sitten Samuel Höngillä, että tänään perjantaina nyt ei nyt muutenkaan sille ollut mikään superproduktiivinen päivä. Toki se, että on podcasteissa ja tekee niinku tällaisia asioita, että näyttää, että on liikkeessä ja Niin. toki juttelee hyviä asioita Mm? omasta mielestään. Mutta vedettiin tänään Johanneksenkin kanssa aika silleen fiilispohjalta. Tuli kyllä ihan hyvä puolentoista tunnin setti, että Joo. katsotaan mitä jengi dikkaa. Joo, ei siinä. Mun täytyy sanoa Johanneksesta yksi juttu. Viime lauantai me oltiin siellä kirjajulkkareissa. Ja sieltä tuli semmonen kassi, missä oli kombutsaa ja kirjamessissä. Ja niin, tässä kävi silleen, että sen jälkeen mä oon joka ikinen päivä juonut 1-2 tölkkiä kombutsaa. Ja mä en ollut Joo, sitä ennen ikin maistanut sitä. Ja mä oon nyt koukus siihen. Et kiitos Johannes. Sen lisäksi, että mä oon koukus San Pellegrinoa, niin nyt mä oon koukus myös kombutsaa. Eli joo. Mut komputsa on teetä. Ja no siitäkin niin, on suurin osa siitä sokerista on sulanut, tai no sulanut, mutta siis palanut. Niinku ollut siinä käymisprosessissa mukana, että se ei ole ihan super sokeripitoista edes. joo. No mä en edes miettinyt mä vaan mietin, että tää on hemmetin hyvä. Ja Joo, ja se on hyvä. kuuluu, että se on vissiin jollain tavalla terveellistä. Joo, siinä on hyviä maitohappobakteereita, vähän niin kuin suolakurkussa tai hapankaalissa. Ja, Se on, todellakin. silloin kun mä teen himas kombutsaa, niin siinä on se SCOBY-niminen sieni, mitä pidetään sen, niin kuin, ensin käytetään semmoinen niin kuin vihreä tee tai joku tee, mikä vaan tee, Ja. ei vihreä tee itse asiassa, no anyways, teetä, missä on paljon sokeria, sitten siellä laitetaan semmoinen SCOBY-sieni päälle, ja sitten Mm. se sieni alkaa niin kuin syömään sitä sokeria, ja samalla niin kuin, tavallaan se niin kuin maitohappobakteeri käy. Ja se on vähän jännä keissi. Sitten sä annat turpoa se sieni ja siitä tulee valtava ja sitten sit pitää antaa kavereille, että ehkä jotakin kombutsaa ja näin. Mutta se kombutsan tekemisestä, Okei. se on niin kuin oma taiteenlajinsa kyllä. Ja Ja. silloin kun oli covid, niin me tehtiin ainakin Telman kanssa paljon kombutsaa, tehtiin hapajuurileipää ja kaikkea, mitä nyt ihmiset harrasteli kotona silloin. Niin, Niin pontikka. pontikka. Ei tehty pontikkaa, mutta yksi ikimuistoinen kombucha-muisto on sellainen, kun tehtiin ananas-kombuchaa. Ja. Ja ananas käy vissiin aika herkästi. Ja. Sitten se oli sellaisessa lasipullossa, missä oli semmoinen vanha mummon mehu, semmoinen korkki. Mm. Mä olin silleen, että no niin, nyt se on ollut pari viikkoa tuolla jääkaapissa, eiköhän maisteta. Ja sitten mä avasin sen, niin se koko pullo tyhjeni kattoon. Se kuohui niin paljon. Okei. Et se oli niinku ihan älyttömässä paineessa ja sitten se vaan räjähti se korkki ja sitten se koko katto oli täynnä sitä ananasta. Okei. Sounds good. Semmoista. Joo. Se on hauska, kun sulla on nämä lasit, tai sinivalolasit päässä kanssa. Ja Joo. mulla on kans, mulla tuli tuossa mieleen äsken, kun mä nauroin sitä, kun mä olin tuossa, ennen kuin me ruvettiin kuvata tätä, niin tuossa puhelimessa mä näin, että sullakin oli noin lasit päässä, niin tiedätkö, miksi mulla on nämä lasit nyt päässä, niin kuin rehellisesti? No statuksen takia. Ei. Mä oon viimeisien päivien aikana niin kuin tietoisesti istunut hyvin monta tuntia tässä tietokoneella. Ja mä en oo hirveästi niin kuin tehnyt mitään, mutta mä oon vähän silleen kerännyt semmoista niin kuin luovuutta omalla tavalla. Ja Okei. istunut vaan tässä ja silleen, mä oon tehnyt semmoisen niin kuin menestyneen yrittäjän grind mindset juttuja, eli mä oon ollut tässä jo ja viettänyt monta tuntia, mutta mä en ole hirveästi niin kuin tehnyt asioita.
Oletko sä ollut niin sanotusti oikosulussa, eli hirveästi energiaa on kulunut, mutta mitä ei tapahtunut? No, mä olin keskiviikkona mä olin nyt niin sellaisessa Business Espoo-festivaaleilla. Ja mä olin aamusta iltapäivään siellä, mikä silleen rikkoi sitä mun normirutiinia, että mä herään aamulla ja rupean kirjoittaa sähköpostia tai tekemään sisältöä tai palvelemaan Ja, asiakkaita tai muut. Niin se rikkoo aika paljon sitä mun rutiinia ja sitten mä vaan totesin sen päivän päätteeksi, että kun mä tein illalla sit vielä jotain duunia, mutta mä totesin sen päivän päätteeksi, että tämä kyllä meni nyt normaalista poiketen tosi paljon. Ja mulla on käynyt tälleen 2 viikon aikana niin kuin muutaman kerran jo. ja, Ja ennen mä olisin kokenut siitä tosi paljon niin kuin syyllisyyttä, että mä en ole tekemässä tai mä en ole siinä mun rutiinissa tai näin poispäin. Mutta sitten torstainakin mä otin oikeasti silleen niin kuin aikaa vaan. Ja esimerkiksi niin kuin käytin tosi paljon aikaa vaikka ihan vaikka keskustelemiseen niin kuin ihmisten kanssa. Enkä silleen miettinyt, että nopea tää pois alta, toi. ja, Vaan silleen mä niin kuin pysähdyin hetkeksi. Musta tuntuu, että se teki mulle hyvää, koska eilisen illan aikana, mä laitoin sun viestiä jossain vaiheessa tällä viikolla, että mulla ei oikein mitään sisältöideoita. ja, Ja sitten eilisen illan aikana niitä vaan silleen bom mun mieleen. Nyt ja. mulla on iso lista. Ja musta tuntuu, että nyt mulla olisi niin kuin viikkoja tossa noin, niin mitä voisi kirjoittaa sisältöä ja kaikkea muuta. Se on välillä niin kuin, se on välillä se muuvi, mikä pitää tehdä. Teet Pysähtyä. sä, siis, teet sä sisältöä itse bulkkina vai päivä kerrallaan? Yleensä päivä kerrallaan, koska mä tykkään puhua yleensä siitä, mikä on mulle relevanttia sen päivän aika. Joo, Paitsi, jos on joku kampanja. Eli niin. niin, jos mä oon vaikka avaamassa mun yhteisöä tai valmennukseen ovi, niin silloin mä mietin enemmän, että maanantaina sosiaalinen todiste, tiistaina puhutaan niistä mekanismeista, keskiviikkona sosiaalinen todiste, mitä ikinä tavallaan se, mistä niin kuin se viikko sitten rakentuu. Silloin mä Joo, pläänään sitä enemmän ja saatan kirjoittaa jotain ennakkoon. Mutta normaalissa, normaalisti, kun mä vaan teen sisältöä, niin yleensä se on silleen päivä kerrallaan. joo. Mä oon itse siirtynyt nyt enemmän siihen rytmiin, että mä teen bulkkina. Mä ajattelin kokeilla sitä. Sanotaan näin, että meillä on vähän erilainen elämäntilanne. Ja, Mä oon 100-vuotias ja sä oot just syntynyt. Niin ei vaan. Siis keissi on niinku siis siinä mielessä, että mä teen sitten fucking koulua, ja, sit mulla on tää, no on sulki harrastuksia, mutta mulla on niinku siis silleen paljon menoja, missä pitää olla ja näin. jep, Ja sitten mä haluan kehittää tätä mun valmennusbisnestä. Mulla on konsultoitavia asiakkaita, millä on pohjimmiltaan se on niinku samaa kuin kelle tahansa, mutta siinä on hieman enemmän sitten sellaista niinku läheisyyttä tai sellaista niinku intensiivisempää työskentelyä näiden asiakkaiden kanssa. jep, Mulla ei ehkä ole silleen, meidän niinku rytmi eroaa vähän sen siinä mielessä, että joo, sä pystyt herää aamulla, sä pystyt silleen miettimään, että okei, nyt mä teen mun contentin, sitten mä siirryn muihin asioihin. Ja mulla se ei yksinkertaisesti enää toimi. Ja se johtuu joo, siitä, että mun päivät on niin täysiä. Ja jos mä en tee mun sisältöjä bulkkina, niin mulla on sellainen fiilis, että ne sitten jää vaan tekemättä. Mutta joo, mä oon löytänyt siihen niinku sellaisen rytmin, ja mä oon niinku postannut ehkä tästä varmaan kuukausi sitten, tai 2 kuukautta sitten varmaan ekan kerran tein jonkun reelsin, että miten mä teen sit sisältöä. mm, Nyt se on vielä voimistunut. Mutta mä teen nyt mä teen niin, että mä kirjoitan ensin otsikot. Mä mietin, että okei, mulla on ensi kuukauden niin kuin somesuunnitelma käytännössä lähtee sillä, että mä teen vähintään 20 otsikkoa. okei. Okay. Joo. Eli sä mietit, että sä kirjoitat, ja onko tämä nimenomaan 20 kerrallaan vai onko tässä joku tietty määrä, mitä sä teet kerrallaan? No Onko se mä viikko kokeilen, kerrallaan? mä kokeilen nyt niin kuin silleen 20, 21 niin kuin
postausta silleen, että ne on Joo, niin kuin 6 päivän välein, eli hetkinen siitä tulee. Ei kun niin kuin 21 päivää, eli 18 postausta silleen, että niin kuin se on 6 päivää ja tauko, 6 päivää ja tauko. Ja nyt mä okei, puhun feedipostauksista siihen päälle sitten storit, jos näin. Mä en ole vielä ihan storeihin löytänyt semmoista samanlaista rytmiä. Ja nyt okei, puhutaan IGstä. Mutta eikä sitä joo. mut silleen, että nyt mä pyrin tekemään silleen, että nyt mulla on ne 18 otsikkoa, ja seuraavaksi mä kirjoitan niihin sisällön. Joo, Sitten mä kuvaan ne, mitkä on puhetta tai jotain niin kuin liikkuvaa kuvaa, reelsit. Sitten mä teen kaikki karusellit kerrallaan. Ja niin, mä vaan teen ne valmiiksi. miten no mutta sä et 21 postausta tee varmaan yhden päivän aikana, että se niin kuin jakautuu Kyllä sitten mä yritän. Kyllä mä, siis, niin kuin se alusta tulee, loppuun. siis se tulee, siis mä yritän tehdä näin. Mä käytän yhden päivän siihen, että mä keksin ne otsikot. Jep, Eli otsikolla mä tarkoitan sitä, että niin kuin huukki ja okei, se, että mistä se aihe on. joo, Sen jälkeen mä kirjoitan sen, niin kuin, jos on karuselli, niin mä kirjoitan ne diat. Sitten, jos se on reels, mä kirjoitan sen koko tekstin. Jos se on, niin kun mä teen sen sisällön. joo, Ja sit ehkä siinä kohtaa myös sen captionin, mutta mä oon huomannut, että sen captionin ei ehkä tässä mun menetelmässä välttämättä kannata ihan liikaa käyttää aikaa, että se pihvi pitää tulla siinä itse sisällössä niin että se captioni on enemmän vaikka, tukemaan. niin, tai semmoisia palasia vaikka siitä sun vaikka karusellista. Mä oon tehnyt Joo, silleen, että mulla on joo, karuselli, 10 slidea, ja sitten se karusellin teksti on tavallaan se kuvateksti. just Se voi näin. lukea myös siitä. Joo. Just näin. Ja sit mä teen sen niin, että jos mulla on siinä 18 postauksessa, jos mulla on 5 sellaista videoa, missä mä puhun, niin mä pyrin kuvaan ne kaikki putkeen. Okei, no mutta toi on järkevää. Miten sulla määräytyy sitten näistä 21 postauksesta, että mikä on reelsi tai mikä on karuselli tai mikä on puhevideo ja mikä on kuvapostaus? No tällä hetkellä mä menen aika lailla sen mukaan, että miten mun niinku mentorilla on ne ehdotukset, explainit, mutta tulevaisuudessa mä tuun varmaan heittämään noppaa. Ja sitten ne jutut, mitkä Joo. toimii, niin parastahan tuossa on se, että jos mulla toimii joku karuselli erittäin hyvin, mä voin tehdä siitä samasta puhuvan pään. Jos se Mm, puhuva pää toimii hyvin, mä voin tehdä siitä tekstiriilin. Et sit vaan niinku sit samaa ideaa testailla enemmän ja enemmän. Et joo. nyt me ollaan molemmat sen verran niinku vähän aikaa oltu tässä gameissa, niin mä luulen, että me ollaan koko ajan niinku haettu vähän niinku sitä omaa rytmiä ja luotu sitä uutta koko ajan. Mm, Mutta mä luulen, että ehkä ensi vuoden puolella tulee se hetki, että alkaa tajumaan, että okei, nämä on ne jutut, mistä mä haluan puhua, niin sitten niitä ideoita kannattaa rupeakin toistaa. Ja joo. eihän tuolla ne valmentajat, jotka tavallaan monikaan valmentaja ei niin kuin keksi joka päivä uutta kirjoitettavaa. Jotkut keksii ja on se tyyli tietysti sitten tehdä, että on nämä molinat ja kaikki, mitkä tekee silleen pikkasen semmoista niin kuin faijasomea ehkä, Mm, mutta niin kuin faijasomella mä tarkoitan sitä, että postataan vain joku random kuva ja sitten joka päivä on joku sellainen ajatusteksti, niin kuin, joo, mitä on mutta ajateltu ja se on sellaista niin kuin tosi sellaista deepia ja syvällistä tai niin kuin semmoista niin kuin, että se on vähän semmoista niin kuin, näyttää satunnaiselta ja perustuu siihen, niin kuin että joka aamu kirjoitetaan jotain niin kuin luovaa, mm, mutta mä luulen, että se ei ehkä ihan kaikille välttämättä ole se tehokkain keino, kun kaikki on muukin elämä tietyllä tapaa, että jep, pitää keskittyä semmoiseen myyntiin ja markkinointiin ja tällaisiin asioihin niin kuin jep, enemmän. todellakin. Kyllä mä oon huomannut ehkä enemmän, että ihmiset unohtaa tosi nopeasti niin kuin asioita. Ja Joo. esimerkki, mitä sä käytit siitä, niin kuin, että se näyttää siltä, että siellä on joka päivä tavallaan jotain uutta, Mm. niin todellisuudessahan siellä ei ole, vaan siellä on takana saattaa olla vaikka 180 sähköpostia, 180 eri ideaa, ja sitten niitä copypastataan tavallaan niin kuin postauksiksi. Jep. Ja mä oon alkanut huomaa jonkun verran, siis mulla on tosi hyvä muisti niin kuin tämmöisissä asioissa. Mä oon ruvennut huomaa sitä, että aika siis niin kuin tosi monella on se, että ne testaa ideoita. Sitten jos se idea toimii ja se idean toimivuus mitataan vaikka sillä, että kuinka monta vastausta tulee siihen Mm. toimintakehotteeseen, mikä siinä postauksessa on, tai
kuinka moni sen kautta liittyy sähköpostilistalle, laittaa viestiä, tekee ostoksen, mitä tahansa. Ja sitten ne toimivammat ideat, niin niitä lähdetään niin kuin jatkojalostaa, eli viemään eteenpäin. Ja mä itse asiassa kirjoitin tästä tänään itsekin, että mä tein eilen illalla, mä mietin eilen illalla, että mistä mä tekisin niin kuin tämän päivän sisältöä, että mitä mä haluaisin näyttää tavallaan tänään. Joo. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mitä mun viimeisen niin kuin 24 tunnin aikana on tapahtunut niin kuin bisneksessä tai asiakkaiden kanssa tai muuta. Ja sitten mä muistin, että hei hitsi, että mulla oli toi hyvä postauspohja, mitä me käytettiin mun asiakkaan kanssa, kun se halusi puukata niin kuin puheluita. Joo. Sitten se teki sen postauksen, se toimi ja se idea niin kuin toimi mun asiakkaan kanssa. Sitten mä ajattelin, että no, tämä on itse asiassa sellainen juttu, että tämä voisi sopia mun asiakasprofiilille niin kuin liidimagneetiksi myös. Että jos mä vaan jakaisin sen pohjan. Niin mä heitin sitten mun storyin, kahdessa minuutissa mä kirjoitin ne storyt, sitten mä heitin mun storyin, että jos 5 vastaa tähän storyin sanalla koulutus, niin sitten mä teen videon ja lähetän. Ja mun onneksi siihen tuli yli 10, mutta niin se oli hyvin spesifi liidimagneetti, koska se liittyy ainoastaan puheluiden puukkaamiseen. Joten sillä ei pysty houkuttelemaan ketään muuta kuin niitä, jotka miettii, että hei, mä haluan saada puheluita puukattua lisää. Mm-hmm. Jolloin siinä on aika laadukkaastikin 10 liidiä, mutta mä en voinut ennen sitä postausta tietää, että tuleeko se välttämättä toimimaan. Ne. Joten mä sen takia laitoin siihen sen, että jos 5, niin sitten. Joo. Ja idea toimi. Nyt mä sain 10 hyvää liidiä, nyt mun pitää tehdä se duuni, mutta se on huomattavasti kivempi tehdä se duuni nytten, kun et olisi kuvannut sen video ja koulutuksen ja kaikki valmiiksi, ja sitten kukaan ei olisi vastannut siihen storyin mitään. Koska fakta on se, että jokainen liidimagneetti ei toimi. Jokainen liidimagneetti ei saa niitä käsiä ylös. Ei. Ja sekin, että sä voit toisaalta, sulla voi olla 1 liidimagneetti, mutta sä voit myydä sitä 5 eri tavalla. Mä käytän sanaa myynti niin kuin ihan tarkoituksella, koska mä aina itse tykkään ajatella, että sun pitää myydä ihmisille se ajatus, että sulla on jotain hyödyllistä. Jep. Ja samalla sä saat avattua sen keskustelun. Ja eli sä tavallaan myyt ihmisille sen, että sä pääset keskustelemaan niiden kanssa. Kyllä. Sitten keskusteluissa sä myyt sen ajatuksen, että susta on niille jotain hyötyä. Ja sitten kun susta on jotain hyötyä, niin sä haluat myydä myyntipuhelun tai mihin ikinä haluatkaan viedä sitä. Nyt mä otin siihen yhden välistepin itse asiassa. Että mä en enää buukkaa suoraa puhelua siitä. Mä haluan, että kaikki katsoo mun videon, missä mä selitän 20 minuutissa mun mekanismin ja mun systeemin. Ja sen jälkeen, jos ihmiset tykkää siitä ja saa siitä kiksit, tai niin kuin on sillä ymmärtää sen, niin sitten mä vien sen asian puheluun. Mutta se, että nyt kun on tullut vähän kilometrejä. Se on niin kuin ideoiden ennakkomyynti tavallaan se video. Ja sitten jos ne ostaa sen idean, niin sitten kannattaa buukata se puhelu. Ja se puhelu on huomattavasti laadukkaampi puhelu, jolloin sä säästät sen, että sä et tuhlaa aikaa puhelussa. Joo, just näin. Ja se, että mun mielestä alussa, siis ihan alussa, kaikille, ketkä tätä kuuntelee, ottakaa niin paljon puheluita kuin pystytte. Ihan sama kenenkäkaan. Mutta jos teillä ei ole vielä 100 myyntipuhelua, tai sanotaan 50 vaikka, niin mun mielestä ennen sitä niitä on ihan turha rupea rajoittaa, koska myöskin myyntipuheluissa on sellainen yksi hauska juttu, ja mä tiedän, että sun menetelmä niin kuin tavallaan on osittain se, että ei tarvitse ottaa myyntipuheluita. Mun mielestä se on loistava ajatus ja loistava metodi, mutta mä näen kuitenkin, että myyntipuheluissa on se etu, että sä pääset niin kuin vähän hieroa sitä sun tarjousta. Tai sä voit niin kuin, sä näet, mitkä asiat niitä ihmisiä resonoi. Sä näet, millaisia haasteita niillä on. Ja sä pääset niin kuin oikeasti tosi syvälle niin kuin sen, jos siellä on sun ihanne asiakas, niin sä pääset tosi syvälle siihen, että mitä se ajattelee, mitä se haluaa, ennen kuin sä teet kauppaa. Ja myöskin se, että jos se ei ole sun ihanne asiakas, niin sit sä tiedät, että näitä ei ainakaan enää.
Ja se, että sit kun sulla tulee niinku parempi näppituntuma siihen, niinku, millaista porukkaa siellä puheluissa on, ja millaista sä haluut sinne, ja mikä sun kokemus on siinä, niin sit sä voit alkaa lyömään sitä kitkaa siihen niin sanotusti, että mulla on esimerkiksi se, että mä lisäsin enemmän kysymyksiä mun Calendlyyn, että sit kun varataan aikaa, niin mä haluan laittaa sinne niinku kysymyksiä, että mitkä tavallaan tekee sit varaamisesta vähän vaikeampaa, että se ei ole enää mun Instagram-biossa ei ole silleen, että varaa ilmainen konsultointiaika tosta noin vaan, ja Kuinka paljon voidaan, semmoinen muuten konvertoi sun mielestä? Tai no niinku, ei, ei sun mielestä, vaan kuinka paljon sä oot nähnyt, että se konvertoi? no ei hirveän hyvin, Joo, siis ihan rehellisesti. Mulla on jonkin verran verkkosivujen kautta tullut buukkauksia silleen, että ihminen ei jutellut munkaan mitään, joo. ja ne päätyy kyllä kauppoihin, että en mä sano, että se on huono idea, että Mm, ei ole mitään semmoista. Ja LinkedInissä mulla taitaa edelleen olla semmoinen, mutta siellä on muutenkin vähän erilainen se meininki. joo. Mutta kyllä mä lähtökohtaisesti tällä hetkellä, koska mä varjelen mun omaa aikaani ja tiedän oman arvoni ja on kehittynyt jo sille tasolle omasta mielestäni, että mun kannattaa jo pikkuhiljaa alkaa rajoittaa sitä, että miten paljon mä otan niitä puheluita. Joo. Ja, mutta siinäkin kannattaa olla sillä järkevä, että jos on hirveän alussa ja lyö ihan sairaasti kitkaa, että okei, tämä ei ole mun ihanne asiakas, en mä ota tämänkään Mm. puheluun. Koska välillä niissä puheluissa tulee myöskin niinku, just se mun mentori sanoi hyvin, että sen mielestä myyntipuhelut on paras tapa myydä. On, varmasti. Tai Se on siis, paras tapa myydä, mutta jos sä pystyt myymään ilmankin, mm, ja sulla on jo niin vahva markkinointi ja niin vahva brändi, niin ei niitä ole pakko ottaa. Mutta se, mm, että jos haluaa maksimoida myyntiä, niin mitä enemmän puheluita, niin sitä parempi. Se on ihan fakta. Ei siitä pääse mihinkään. joo. Mä oon samaa mieltä sun kanssa. Ainut syy, koska mä oon myös ottanut myyntipuheluita. Mä oon ottanut alussa myyntipuheluita ja sitten myöskin sen jälkeen. Sanotaan, että 95% mun tekemästä myynnistä tulee ilman myyntipuheluita, niin kuin tällä Ja, hetkellä. ja, Ja mä tiedän, mulla on asiakkaita, jotka on myynyt ilman myyntipuheluita ja ei ole ottanut myyntipuheluita ja pärjää oikein hyvin. Mutta sitten mulla on myös asiakkaita, joista mä tiedän, että niitä kannattaisi ottaa myyntipuheluita. Joten mä en tavallaan mun asiakkaiden kanssa poissulje sitä kokonaan, ja, mutta mä haluan mahdollistaa myös sen, että ainakin jonkun verran siitä myynnistä pystyy tekemään ilman myyntipuheluita. Ja mulla on tähän hyvä syy. Silloin kun sulla on semmoinen systeemi paikallaan, että sitä myyntiä voi tehdä ilman myyntipuheluita, mm, niin just pitkässä juoksussa, jos mietitään niin kuin monen vuoden peliä, niin sä pystyt mahdollistamaan monen vuoden pelissä sen, että sun ei ole ihan pakko siinä kohtaa, kun sä skaalaat sitä sun bisnestä, mm, niin palkata siihen ketään muuta tekemään sitä myyntiä sun puolesta. Mikä on mun mielestä edelleen tosi silleen ihannoitu juttu, että ulkoistetaan kaikki tässä mun bisneksessä, niin sitten mä saavutan sen vapauden. Ei. mm, Vaan jos sä pystyt korvaamaan ne myyntipuhelut jossain määrin, esimerkiksi Google-tiedostolla, Notion tiedostolla, mitä me käytetään, niin silloin sä voit välttää sen työntekijöiden palkkaamisen. Ja mä oon itse sitä mieltä, että silloin kun sä palkkaat työntekijöitä, niin se mistä hirveän moni ei puhu, niin on se, että itsessään se työntekijä aiheuttaa sulle työtä. totta kai. Se ei ole niin, että sä palkkaat sen tyypin ottaa sun puolesta myyntipuheluita ja sit sä laitat jalat pöydälle ja se tekee ne kaikki myynnit sun puolesta ja sit sä vaan coachaat niitä valmiita asiakkaita, ketä sieltä tulee. Ei, Mm, vaan sun pitää varmistaa, että se myyntiprosessi on kunnossa, sun pitää varmistaa, että mitä siellä myyntipuhelussa sanotaan, mitä pointteja siellä niin kuin alleviivataan, miten se asiakas klousataan, minkälaisia odotuksia sille asiakkaalle luodaan siitä palvelusta, kaikki nämä jutut. Ja mun mielestä se on enemmän duunia kuin se, että sä optimoit pitkässä juoksussa sille, että sä voit tehdä myös myyntiä ilman myyntipuheluita. Ja kun se, mistä se tulee niin kuin mulla ja mun asiakkaille, tai että miten se toimii, niin sehän mm, on niin, että meillä on vaan
sellainen taso, mihin on helppo sanoa kyllä ilman myyntipuheluita. Mutta sille Jep. tasolle ei ole yleensä isoa tai pitkää myöskään niin kuin sitoutumista, mikä tarkoittaa sitä, että jos joku sattuu sanomaan kyllä, mutta se ei ole sille, niin pahimmassa tapauksessa mä voin ensimmäisen puhelun jälkeen esimerkiksi palauttaa sille rahat ja sanoa sille, että valitettavasti, tai jos me todetaan, että tämä ei ole sille sopiva sille, niin mitä mä oon tehnytkin. Mä oon palauttanut rahat ja sanonut, että hei, tämä ei ole sopiva sulle. Mm, mm, Mutta sitten taas, jos puhutaan niin kuin isojen pakettien, ja mäkin teen tällaisia isompia niin kuin henkilökohtaisia yhteistyötä tai konsultoin niin kuin asiakasta tosi paljon lähekkäämmin, mm. niin silloin mä näen, että se myyntipuhelu on pakollinen. Mutta sulla taas on se tilanne, että te fokusaatte myymään nimenomaan sitä yhtä isoa tarjousta, Joo. jolloin ne myyntipuhelut on silloin pakollisia ja on silloin sellaisia, että niitä kannattaakin ottaa. Eli ei kannata olla silleen, että joo, mulla on tämä 3 tonnin offeri tässä ja mä en halua myydä tätä ilman myyntipuheluita. Niin. Ei tule menee Joo, hyvin. Ei tule menee joo, hyvin. ei ainakaan alussa. Et Joo. tietysti joissain maailmassa se voi toimia, mutta Mm. tuossa on niinku hyvä, niinku, hyvä tarkennus siihen, että meidän tarjoukset on erilaisia ja Oh, meillä on niinku erilaisia juttuja. on. Ja mä tuun ehdottomasti kokeilemaan sitä ilman myyntipuheluita myydä jotain ja Joo. tavallaan niinku erilaisia asioita. Ja se niinku liittyy vahvasti siihen, että mä ymmärrän sen, että jotkut coachit haluaa olla silleen, että tämä on se yksi ainoa tapa. Ja Mm. se niin kuin sillä lailla monella tavalla niin kuin selkeyttää asioita. Mutta kyllä mä haluan niin kuin kokeilla siellä taustalla erilaisia juttuja, jotta mä löydän aina sen niin kuin parhaan menetelmän sillä hetkellä. Tai että Jep. mikä toimii mulla, niin sitten mä voin myös miettiä, että okei, se mikä toimii mulla nyt saattaa toimia sitten puolen vuoden päästä mun asiakkaalla esimerkiksi. Ja se, että ikinä ei pidä niin kuin lopettaa sitä testailua. Mm. Esimerkiksi sä oot nyt testaillut ties mitä juttuja silleen, Joo. koska sä oot niin kuin halunnut kokeilla, että miten se toimii. Joo. Ja ei siinä ole niin kuin, et kyllä niin kuin jengi pitää päästä siitä yli, että sä voit niin kuin olla somessa jotain. Niin kuin sanotaan vaikka, että IG:ssä saat silleen, että ilman myyntipuheluita. Se on Mm. se sun bold statementti, mutta se ei tarkoita sitä, että et sä ottaisi myyntipuheluita, että sä sanot niin somessa, tiedätkö sä? Jep. Ja se, tai se, että no mä muistan jossain Threadsissa tai jossain joku kritisoi, en muista kuka ja en muista ketä, ja vaikka muistasinkin, niin en välttämättä sanoisi, Mm. mutta sillä, että toikin myy, että orgaanisesti, mutta se käyttää itse maksettua mainontaa siihen. Joo. Mutta mä oon vähän sillä, että no hetkonen, että jos mä oon vaikka tai jos olisin kehonrakentaja, mä käyttäisin vaikka anabolisia steroideja. Niin voinhan mä nyt silti Juman kautta myydä ihmisille saliohjelman, missä on, että sä et tarvi steroideja. Et Joo. voinhan mä silti auttaa niin kuin amatöörejä tai aloittelijoita. Joo. Voithan sä olla vaikka kuinka hyvä orgaanisessa somessa, mutta sitten siinä mennään vikaan, että jos joku väittää, että mä en käytä maksullista mainontaa, mutta sitten ne itse käyttää. Mm. Se on niinku, se menee väärin. Niin, eli siis harhaan johtaa silleen, että Niin, että nämä joo. tulokset on saavutettu ilman tätä, mutta sä voit Mm. silleen, että jos sä oot vaikka sanotaan skaalannut eka 20 tonnia orgaanisella ja sit 20 tonnista 40 tonnia käyttänyt maksullista mainontaa, niin mun mielestä se on ihan relevanttia pyörittää maksullista mainontaa ja sanoa, että orgaanisesti 20 tonnia asti. Mm-hmm. Mutta jos sä väität, että sä pääset sinne 40 orgaanisesti, niin silloin sä kusetat. Jep. Just näin. Mutta se, että kun ihmiset on niin jotenkin silleen, joo, kyllä mä ymmärrän, walk the walk, talk the talk, mutta se, että siinäkin on niinku nyansseja. No. Se, että miten sä käytät sitä sun kieltä ja muuta. Niin, ja toi on just se, kun mä sanoin esimerkiksi äskeisen esimerkin, että kyllä mä tiedän, että jotkut mun asiakkaista tarvii myyntipuheluita, ja sitten, että Jep. jotkut asiakkaat ei tarvii myyntipuheluita. Niin
en mä voi sanoa sille asiakkaalle, jos mä tiedän, että se tarvii niitä myyntipuheluita. En mä voi sanoa sille, että joo, myy vaan ilman niitä Jep. tyylisesti. Niin, koska silloin sä et tekis niinku sun työtä. Niin, just näin. Et jos mä olisin niin fixated siitä ideasta vaan, että joo, kaikki myy ilman myyntipuheluita. Se, että yleensä me saatetaan vaikka aloittaa siitä, että me luodaan joku henkilökohtaisempi niin kuin high ticket offeri. Jep. Ja sitten me lähdetään riisusta sit sen jälkeen, kun me nähdään, että okei, tämä idea toimii, tällä sä saat hyviä tuloksia tällä sun henkilökohtaisella ohjelmalla. Sitten me lähdetään riisumaan sitä henkilökohtaista ohjelmaa. Sitten me luodaan sinne alapuolelle se toinen taso. Ja sitten siinä kohtaa se myy ilman myyntipuheluita. Tulee Mm. tavallaan niin kuin ylös. Jep. Ja joiden kanssa mä aloitan työskentelemään, niin ne on saattanut jo tosi pitkään myydä sitä niin kuin yhtä offeria ja myyntipuheluilla. Me saatetaan pystyä aloittaa siitä, että se voi mennä niihin, että ei myyntipuheluita niin kuin suoraan. Mutta sitten joku saattaa taas tulla silleen, että ne on nyt käynnistämässä niiden ensimmäistä valmennusta. Jep. Niin jokaisessa tilanteessa niissä se ei päde. Ja yleensä siinä on niin kuin nyansseja, mutta vaikka mä en itse niin paljon myy myyntipuheluilla, niin ei se tarkoita sitä, ettenkö mä voisi opettaa jollekin toiselle, että hei, tässä on, miten sä myyt myyntipuheluilla, tälleen sä buukkaat niitä, tässä on skripti niille, tavallaan, että Mhm. Jep. Just toi. mutta toki sisältö, niin kuin puhuttu aikaisemminkin, niin sisältö on sisältöä, eli siitä pitäisi osata Niin. irrottaa itsensä. Juu, Eli jos juu. mulla tulee sähköposti, missä sanotaan, että myy ilman myyntipuheluita, niin kyllä, siinä on totuutta, että me myydään ilman myyntipuheluita, mutta ei joka tilanteessa välttämättä. Niin, niinpä. Joo, toi on hyvä validi pointti. Ja just se itsensä irrottaminen sit sisällöstä, että siihen mä oon yrittänyt niinku opetella. Joo, Ja sillä, että DMissä mä haluan olla oma itteni joo, jossain määrin. Et siellä mä niinku koen, että se on sellainen paikka, missä se oma haavoittuvaisuus ja sellainen, niinku, että niinku, tavallaan sellainen lähetä viestejä, kun lähettää sitten friendille WhatsAppissa. joo, Se niinku toimii. Ja se ei ole niinku mikään sellainen ohje, että mä sanon, että kaikille mun asiakkaille, tai mitä mä sanon niinku silleen feikillä tavalla. mm, Ei. Että jos se sun tyyli kirjoittaa on semmoinen tietynlainen, niin mene sillä, mutta se, että yrittää niinku olla tärisemättä, että tuolla on nyt joku liidi, vaan että hoitaa sen huolellisesti, mutta silleen rennosti ja tajuu, mm, että tää niinku, ei se niinku auta, jos mä tässä jännitän tai yritän olla jotain muuta, mitä mä en oo. just näin. Ja sisällössäkin on hyvä olla niinku aitoa se sisältö, Mm, mutta siinä mä niinku yritän enemmän ajatella sillä, että okei, tää on nyt sitä markkinointia ja tää on sitä niinku mainostamista, tää on nyt sitä, että mä teen tämän julkaisun. Sanoisinko mä ehkä asiaa ihan näin niin kuin jollekin? En välttämättä. mm, Mä haluan pitää sen niin kuin viestin tiiviimpänä, freshimpänä, jotenkin semmoisena rotevampana, joo, tai roteva on ehkä väärä sana, mutta semmoisena niin kuin boldina. bold. Niin kyllä mä niin kuin tavallaan koen, että siinä sisällössä voi olla vähän niin kuin Joona on steroids, mut sitten siellä DMissä mä haluan jotenkin olla sellainen kuin mä oon, rento, Joo, mukava. just näin. Ja tuossa on niinku, nyt mun ajatus katkesi. Ei se mitään. Alkaa olla perjantai viimeiset tunnit työskentelyaikaa, niin Jep, ö, mä sanoisin, että pitäisikö tänään pitää tällaisena semibriefinä. Ollaan me tässä vedetty kyllä itse asiassa aika hyvä joo, tovi. joo, tuossa aika menee aina aika nopeasti. Niin, mulla tuli tohon sun juttuun äskeiseen tuli mieleen. Aitous on niinku paras tapa markkinoida, paras tapa myydä mun mielestä. Mä Ja, olin yhdessä myyntipuhelussa tuossa vähän aikaa sitten ja mä kerroin suoraan jonkunnäköisiä
niin kuin asioita itsestäni, mitkä ei välttämättä ole niin kiiltokuvia. Eli esimerkiksi mä vaikka saatoin sanoa, että mä oon introvertti. Mm. Ja niin jos sä oot niin kuin jokaisessa tilanteessa, missä pystyt vaan olemaan, toki siis älä usko siihen ensimmäiseen somehuukkiin, mitä sä näet, Mm. mutta sitten kun sä oot siellä keskustelussa tai puheluissa tai muualla, niin että sä oot niin kuin aito oma itsesi, Mm-hmm. niin se tekee niin kuin tosi paljon. Koska niin kuin Jep. puhuttu, niin ihmiset ostaa valmentajia, eikä ihmiset Mm. osta sitä valmennusta tai informaatiota. Joo. Ei ainakaan pelkästään, että Jep, siinäkin on niinku tasoja, että totta kai kyllä mä niinku edelleen voin allekirjoittaa sen, että ihmiset ostaa lopputuloksia ja joo, sille myydään se mielikuva jostain, että mun avulla sä voit saavuttaa tämän asian. kyllä, Mut mutta jos ne ei osta sitä valmentajaa, niin sitten ne ei pysty ostamaan sitä lopputulostakaan. Eli sä voi juuri ostaa lopputulosta. Mä voin mennä ostaa lopputulosta tuosta ulkoonti joltain random äijältä, vaikka se kuin huutaisi, että se pystyy tekemään mulla 10 tonnia huomenna ekstra. sepä juuri. Että se niinku offeri tai tarjous on aina niinku, se on tärkeä, mutta Mm, se jotenkin siinä astuu just se kuvaan, se markkinointi- ja myyntiprosessi ja se, että sun oma brändi, henkilöbrändi. jep, Ja kaikki nivoutuu yhteen. kyllä. Okei, No, mitä sä oot oppinut tällä viikolla? joo, mitä mä oon oppinut tällä viikolla? Musta tuntuu, että mä oon oppinut tän jo niin kuin viimeisen kuukauden aikana. Mutta runsauden kautta ajatteleminen. Tämä on vähän tämmöinen mindset-juttu. Okei. Mutta runsauden kautta ajatteleminen, eli sen sijaan, että mä sanoisin, että mä en tehnyt tänään kaikkia mun duuneja, tai mä en saanut klousattua tuota asiakasta, tai tämä liidi jätti vastaamat mun viestiin tai jotain muuta. Mm. Sen sijaan, että sä mietit sen tota kautta, niin sä mietit sen sitä kautta, että ihan sama. Sieltä tulee joko kyllä tai ei vastaus. Ihan sama. Se liidi vastaa tai ei. Ja kun sä meet bisnekseen kokonaisvaltaisesti, tai ylipäätään elämään, jos sä meet kokonaisvaltaisesti niin, että sä menetät tänään 2000 euroa, niin sen sijaan, että sä hakkaat päätä seinään, mietit siitä asiasta, että nyt mä oon epäonnistunut, kun mä menetin ton 2000 euroa, ja silleen niin kuin jäät liikaa siihen. Yleensä mitä tapahtuu on, että jos sä jäät siihen negatiiviseen tunteeseen liian pitkäksi aikaa, niin se tunne kasvaa. Ja negatiiviset tunteet, kun ne kasvaa, niin ne myös alkaa jossain vaiheessa. Tämä on kirjasta Think and Grow Rich, mikä on mun ensimmäinen kirja, minkä mä oon ikin lukenut. Yeah. Jos sä oot negatiivisissa tunteissa, niin se muuttuu todellisuudeksi. Eli jos sulla tulee negatiivinen fiilis siitä, että sä menetit asiakkaan, sun tulot laski, ja sä jäät siihen liian pitkäksi aikaa, niin se mitä tapahtuu, niin se alkaa realisoitumaan oikeaksi asiaksi, eli se alkaa tiputtaa lisää niitä sun asiakkaita pois. Mm-hmm. VS, että sä meet asioihin runsauden kautta, eli with abundance, en tiedä menikö oikein niin kuin englannin kielen sanonta, mutta joka tapauksessa. Eli sä meet runsauden kautta, jolloin sä ajattelet päivästä toiseen niin, että okei, kun mä teen nämä oikeat asiat, silloin kun sä tiedät, että ne on oikeat asioita, niin kun mä teen nämä oikeat asiat, niin ne tulokset tulee. Jos toi liidi ei nyt vastaa, se luultavasti vastaa joskus myöhemmin, jos se on oikeasti kiinnostunut, jos se on oikeasti edes semmoinen tyyppi, kenestä mä haluan muuttaa asiakkaan. Jos se jättää vastaamatta, kun mä lähetin sen liidimagneetin eikä ikinä palaa mulle, niin sit se halusi vaan sen liidimagneetin. No problem. Jatketaan elämää eteen. Kyllä. Ja toi on niin monessa jutussa sama juttu, että jos sä mietit itsestäsi, että en mä pysty nostamaan isompia painoja tai en mä pysty kasvattaa mun bisnestä tai mulla ei ole energiaa tai jotain muuta, niin silloin se asia muuttuu aidoksi oikeaksi asiaksi. Kyllä. Se on mun oivallus varmaan viimeiseltä kuukaudelta, mutta sanotaan nyt näin, että tällä viikolla se on ollut taas läsnä. All right, siisti. Mulla on sellainen, että se on tullut mulle monesta eri niin kuin lähteestä nyt.
Ja, mutta se, että everything happens for you, not to you. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos sulla on nyt vaikeaa ja vaikea missä vaan asiassa, mulle voi olla vaikeaa nyt tällä hetkellä esimerkiksi se, että miten mä saan mun sisällöstä tietynlaista, että se houkuttelee tiettyä tyyppiä. ja, Kun taas sitten aikaisemman Joonan vaikea oli se, että miten mä saan sellaisen rytmin, että mä postaan 5 kertaa viikossa tai 6 kertaa viikossa. Mutta se aina tuntuu siltä, että asiat niin kuin, on ikäviä ja niin kuin, tälleen näin. Mutta kun ne on syystäkin siis ikäviä. Se tuntuu pahalta siksi, koska kaikki asiat, mitkä tuntuu myös mielessä hankalilta, mm, niin jos niihin suhtautuu, että ne olisi niin kuin lihaksia, mm, niin sitten niistä tulee helpompia. Ja kun sä käyt salilla, niin sun lihakset väsyy, se on kivuliasta, sä menet himaan, sä syöt kaurapuuroa huomenna, toivottavasti et syö kaurapuuroa, mutta joo, huomenna sulla on lihakset jumissa, mm, ja sulla voi olla jopa vähän niin kuin alakuloinen fiilis, kun sä vedät niin kovan treeni. ja, Sama juttu, kun sä lähdet tekemään tätä bisnestä, ihan millä tasolla sä oot ikinä, niin totu siihen ajatukseen, että se ei muuttuu sen niin kuin helpommaksi, just näin. jos sä haluat päästä eteenpäin. Jossain skenaariossa ihan varmasti sä niin kuin jäät sille sun tietylle tasolle, nautit hetken aikaa siitä elämästä. Mutta sitten sun pitää tehdä päätös, että jos mä jään tähän, niin kuin, on vaan 2 suuntaa, mihin mennään, ylöspäin tai alaspäin. Jep, Sellainen plateau, ei niin kuin, sellaista ei ole olemassakaan. Et firma joko kasvaa tai se pienenee. Sun liiketoiminta joko kasvaa tai se pienenee. just Ja näin. jos se kasvaa, niin sun pitää kestää sitä kipua, mikä tulee niitä kasvukipuja. Ja se on niin kuin tavallaan sen lihaksen kasvattamista. Jos et tee mitään ja hommat pienenee, niin sun pitää kestää sitä, että hommat pienenee. Sulla pienenee tulokset, sulla pienenee kaikki asiat. Palkka esimerkiksi. Niin se, että kaikki asiat, mitkä tuntuu nyt vaikealta, niin kannattaa suhtautua kiitollisuudelta. Ja se, että joku asia tuntuu vaikealta, on vaan yleensä merkki siitä, että se on sulle hyödyllistä. Niin kauan kuin se sun strategia on sellainen, mikä on todistettu toimivaksi. Se, että minä ja sinä ollaan eläviä todisteita siitä, että meidän menetelmät toimii. Mutta se on eri asia, että haluuko joku noudattaa niitä, pystyykö joku noudattaa niitä. Ja se on sitten valmentajana se haastavin juttu, että miten saa jonkun niin kuin noudattamaan sitä. Kyllä. Mutta semmoista niin kuin ajattelua mä oon niin kuin kehittänyt, että aina kun mulla tulee se fiilis, että vitsi, tää on vaikeaa ja ahdistavaa, niin sit vaan hyvä juttu. Et Just se on, näin. se on syystäkin sen tuntusta. Se on Jep. syystäkin. Niinpä. Ja silloin kun asiat alkaa tuntua liian helpolta, niin sit yleensä sä menetät myös se otteen tavallaan. Kyllä, Jos kyllä. aina odotat sitä samaa tulosta tekemällä jonkun asian silleen semi-helposti ja se sama tulos tulee sieltä, niin silloinhan se yleensä tulee se tilanne, missä sä jäät paikoillesi ja sitten jossain vaiheessa et enää osaa arvostaa sitä tai sä ajattelet, että no niin, että nyt mä oon tavallaan tämän pelin voittanut ja sitten mitä tapahtuu, niin on Jep. mulla on käynyt se, joo, ja mulla on käynyt se monen bisneksen kanssa ja myynnin kanssa ja kaiken kanssa. Mulla on tapahtunut toi monesti, mutta toi täytyy vaan ymmärtää, että mitä pitemmälle sä meet elämässä, niin ei se, niin kuin sanoit, ei se tule helpottaa. Joku asia tai joku ongelma tulee ratkaistu, niin kuin joku ongelma ratkee, mutta sen tilalle varmasti tulee joku uusi ongelma. Joo, ja se, että niin kuin mä sanon aina kaikille, että kun ne ihmettelee ehkä tätä mun suhtautumista, että elämän kuuluu olla hankalaa tai elämässä niin kun merkityksellisyys tulee tietyllä tapaa sitä kautta, että sä ajattelet, että nämä haasteet on hyvä merkki ja ne on niin kuin sellainen asia, mitä mä haluan. Ja sitten joku ajattelee, että no mitä järkeä, jos sulla on aina samanlainen fiilis, niin mitä järkeä niin kuin tavoitella enemmän. Mutta sitten mä aina sanon, että se on siistimpi ongelma, että miten mä saan 7 tonnista kasvatettua 15 tonnia. Se on siistimpi ongelma kuin se, että miten mä saan tonnista kasvatettua 3 tonnia. Se on vaan parempi ongelma. Jos joku on eri mieltä, niin se on mulle ihan ok. Mutta se on mun mielestä parempi ongelma.
se on sellainen tilanne, missä mä oon mieluummin. Ja kun mä vaan muistan, että mä muistan mistä, niin kuin ne mun lähtökohdat. Se siinä on ehkä tärkeää, että muistaa aina palata siihen, että mistä mä tuun, tässä ei ole mitään hätää. Ja se, että ei niin kuin totu siihen niin kuin liian hyvään tilanteeseen. Yeah. Se tuntuu tosi niin kuin nurinkuriselta, mutta sillä, että ei niin kuin, ja tottumisella mä tarkoitan sitä, että jossain kohtaa, kun me hankitaan kaikki kivoja asioita itsellemme, taulutelkkareita ja sohvia ja lennetään ympäri maailmaa ja käydään ravintoloissa, niin jossain vaiheessa, jos se tekee liikaa, niin se alkaa vaan maistua puulta. Ei se enää niinku tuota samanlaista tyydytystä, mutta se, että kun me osataan niinku pitää itsemme niinku sopivan nöyrinä, se on niinku jännä. Mä en nyt tiedä, tämä lähti vähän oudolle raiteille sinänsä, mutta se mitä Joo. mitä mä oon yrittänyt elää, on aina se, että mä en niinku upgradea liian nopeasti mihinkään. Siis silleen, vaan yritän pysyä silleen nälkäisenä ja yritän niinku haastaa itteeni ja nyt varsinkin, jos mun firman tilille jää rahaa, mä investoin johonkin niinku uuteen valmennukseen silleen, että mä haluan vaan kasvaa, koska se, että joku voisi nähdä, jos sulla on vaikka, sanotaan, no en mä tiedä, no jollekin joku 10 000. Jos sulla on 10 000 löysää sun tilillä, niin joku voi mennä silleen, no niin, täällähän saa vaikka vitun siistin pelikoneen tai whatever, niin kuin, Mm. et voi saada niin kuin siistejä asioita ja nähdä sen niin kuin silleen, niin mä oon itsekin sen nähnyt, mutta Jep. mä mieluummin käytän sen rahan siihen, että okei, miten mä pääsen siihen tilanteeseen, että mä voin miettiä, että okei, mulla on nyt 50 000 löysää tai 100 000 tai whatever. Jep. Ja kaikkien noiden uusien siistien asioiden mukana, puhutaan me uudesta autosta tai puhutaan me uudesta kellosta tai niistä matkoista tai mistä tahansa, niin niiden mukaan tulee se, että siinä hetkessä, kun sä ajattelet sitä asiaa, että no okei, nyt kun mä ostan sen Espanjan matkan, niin miten siistiä se tulee olemaan. Mutta siinä hetkessä, kun sä oot siellä Espanjassa, eikä mitään pois meidän yhteisestä Espanjan reissusta, oli Niin, hemmetin siisti reissu ja näin. niin. Mutta kyllä siinä vaiheessa, kun mä olin ollut siellä 3-4 viikkoa, niin kyllä se haippi oli jo siitä alkuperäisestä ideasta, että kun jes, me ollaan lentämässä tänne Marbellaan Mm. nyt. Niin kyllä se siellä vikoin iltoin oli jo silleen, että mä tykkään tästä paikasta, mutta en mä ehkä haluaisi asua täällä. Et ihan hyvä, että lähdetään takaisin Suomeen. Mutta kun sä et ikin pääse siihen tilanteeseen, missä sä oisit oikeasti silleen niin kuin super tyytyväinen, vaan sä aina mietit sitä, että voisi olla jotain lisää, voisi lisätä jotain tähän. Yksi Mm-hmm. hyvä esimerkki on yhdestä mun ystävästä, tämä nyt vähän meni, meni tälleen laukaan, mutta yksi hyvä esimerkki on yhdestä mun ystävästä, jolla on silloin online-business, ja Ja. se on hetki sitten saavuttanut sellaisen tilanteen, että se on 10 000 eurossa kuukaudessa, silleen niin kuin aika varmasti. Mutta silloin ensimmäisen kerran, kun se kertoi siitä, niin se tuntui tosi hyvältä, että jes, nyt mä oon saavuttanut sen. Mm-hmm. Seuraavalla kerralla sen suusta tuli, että no niin, seuraavaksi 15, sitten 20. Sitten jossain vaiheessa, kun tää on 50 000, niin sit mä oon tyytyväinen. Jep. Sitten kun se on 50 000, sä oot tyytyväinen sen 1 kuukauden, 2 viikkoa. Mm-hmm. Mutta jos sä pystyt samalla, kun sä kasvat, niin kuin sä sanoit, pysyy tosi nälkäisen ja uteliaan silleen, että what's next, mikä on se seuraava vuori, minne mä kiipeen. Jos sä pystyt pitämään sen koko ajan sun päässä, huolimatta siitä, että onko sä nyt 5 tonnissa haluat päästä 10 tonnia vai onko sä nyt 10 tonnissa haluat päästä 50 tonnia, mitä tahansa. Jep. Koko sen matkan ajan ja sinne päästessä sä pystyt pitämään sen uteliaisuuden, niin silloin sä pystyt koko ajan kasvamaan. Ja luultavasti sitten jossain vaiheessa, sanotaan vaikka jos taloudellinen peli on 1, niin sitten luultavasti jossain vaiheessa, kun se taloudellinen peli on tietyssä pisteessä, niin kun sä pysyt uteliaana, niin sitten saatat alkaa miettiä esimerkiksi, että no haluuks mä rakentaa jonkun toisen bisneksen, tai haluuks mä rakentaa talon, tai haluuks mä kasvattaa perheen, tai haluuks mä opiskella jonkun uuden kielen. Mä haluan kasvattaa kaljamahan. No problem, multa löytyy kurssi siihen. Joo. Ei, mutta hyvä pointti. Yeah. Ja siis se, että ehkä niin kuin taloudellista vapautta
usein pidetään jossain määrin tosi pinnallisena arvona, mutta mun mielestä se ei ole sitä, koska fakta on se, että meidän kaikkien pitää elää jollain. Ja munkin niinku tarjouksen nimi on niinku Purpose and Profit Offer. Joo. Siinä on syy, miksi siinä on merkityksellisyys. Jep. Ja tuotto ja merkityksellisyys ja se, että sä teet hyvää ja sulla on sydän paikallaan, niin ne ei ole ristiriidassa. Ei missään nimessä. Siis se on kaikkien niinku tajuttava. Ja se, että mä en ota keltään mitään pois, jos mä menestyn. Mä itse asiassa annan muille. Se, että Suomi on Joo. ihan älyttömässä alemmuustilassa, mutta ei mennä nyt poliittisiin asioihin. Niistä voi heittää meille DM, jos kiinnostaa. Mulle ei voi heittää niistä DM. Joo, ei kyllä mullekaan. Ei kyllä mullekaan. Mä ehkä lähtisin siihen keskusteluun, mutta mulla ei ole siis mitään puoluekantaa tai tällaista. Joo. Mä en ole mitenkään poliittinen henkilö. Tykkään Joo. jauhaa siitä välillä kavereiden kanssa räntätä, mutta Mä saan jonkun tosi hyvän klipin tästä tonne Instagramiin. joo. Vaihtele näitä sanajärjestyksiä. Joo. Sut Olen cancelataan. poliittisesti radikaali. Otat sen koronasanan sieltä johonkin väliin. Just näin. Mulla on tässä kaikki, mitä mä tarviin. Okei, hyvä. Mutta olisiko tästä tämän viikon setit? Joo, hei, kiitos Joona tosi hyvästä keskustelusta. Ja hyvää perjantaita. Hyvää perjantaita. Mä ajattelin ainakin, että lähdetään nyt rouvan kanssa jonnekin syömään täällä Lahdessa. Lahdessa ei ole ihan superhienoja ravintoloita, mutta on täällä pari aika hyvää, niin olisi ehkä kiva vähän herkutella jollain. Joo, me jatkaa sisällön tekemistä. Okei, no niin hyvä. Hyvä, ei mitään. Hyvää viikonloppua. Moro. Moi.